Nyt ollaan Lohjanjärvellä ja tämä on itse asiassa yksi niitä harvoin hienoja melontakohteita alle 100 kilometrin säteellä meikäläisen kotoa, missä mä en ole vielä syystä tai toisesta käynyt ollenkaan. Ja nyt olisi tarkoitus korjata sekin virhe ja meloskella täällä 2-3 päivää ja kalastella ja tälleen. Tosi hieno keli nyt ainakin tällä hetkellä ja on luvattu itse asiassa huomiseksikin. Ja tänään on sellainen ehkä 10 kilsaa, mutta huomenna huomattavasti pidempi päivämatka. Mutta tervetuloa katsoa videoa ja laitahan tosta kanavatilaukseen, jos et ole vielä laittanut. Laitetaan tietenkin viehe perään ja ollaan tällaista. Hauskasti kuuluu kaikkia lintujen ääniä. Jatkuvasti. Kikka koputtaa siellä. Mikähän tarina tässä on aika askeettinen tommonen pikkuinen mökki. Vielä pienempi tommonen sauna, mikä on tehty aaltopellistä. Tosi tunnelmallinen. Meriharakoit 2 kappaletta ja sitten... Voiko olla meriharakka? Kyllä tää on. Tuo vapatelinen on itse asiassa ollut vähän huono. Mä en ole tykännyt siitä, se on ollut vähän hankala, mutta nyt mä keksin paljon paremman systeemin tähän. Mä laitoin virvelin tuohon sulkurenkaalla kiinni ja toinen on tommonen niinku ilman lukkoa oleva sulkkari ja sitten toinen on tolle, että se on se niinku virvelin toi peräpää toi kahvaan tuolla, niin mä veikkasin, että toi on aika semmonen hyvä systeemi ja toi ei niinku haittaa tätä melomista tässä. Se on se mikä vähän siinä normivapatelinen haittaisi. En tiedä näkyykö kameraa, mutta aivan sikana pikkukaloja tästä. Ihan jatkuvalla syötöllä käy kaloja pinnassa. Mä laitan jonkun pikkulipan ja testaan. Nyt te ymmärrätte, miksi mä otan aina korvatulpat mukaan melontaretkellä. Keväisin ainakin.
Täällä on tommonen keittokatos ja jos mä nyt oikein muistan, niin tää on Uuvin aluetta Uudenmaan virkistysyhdistyksen vai mikä se nyt oli. Mutta mulla oli sillä jännä, että mä otin sekä riippumaton että teltan mukaan, koska miksi en. Kanootissahan ne kulkee, niin mä ajattelin, että mä tällä reissulla vähän valitsen sen mukaan, että mikä millaisia leiripaikkoja on, mutta eikö tää vähän näytä siltä, että tähän voisi vetästä riippari. Makoilla tässä ilta-auringossa ja katsella tonne järvelle ja herätä tässä samassa maisemassa. Kyllähän löytyy taas ihan kohtalainen riippumaton paikka tässä ja täytyy vaan olla varovainen, ettei yöllä lähde unissaan kävelemään ja vedä tosta suoraan kalliolta alas. Ei ole kuin 1,12 m veteen. Mä oon tämmöisen pienen kallion päällä ja jopa semmonenkin juttu, että kun vaikka tuolla on pulloteline tuolla riipparissa, niin nyt mulla toteutuu semmonen pitkäaikainen haave, että tuolla on tollasia pöllejä, mitkä mä saan tuohon 2-3 kappaletta tuohon riipparin viereen. Eli se toimii semmoisena niinku pöytänä siinä riippumaton vieressä. Eli esimerkiksi jos avaa yhden oluen tossa illalla, niin sitten ei muuta kuin pölkyn päälle vaan siihen bisse ja kirja käteen. Ajattelin kokkailla iltaruoksi mac and cheesea, mikä on vähän terästetty paistetulle chorizolle. Mutta pastaa keitetään ja sitten cheddar-jauhetta. Ja nyt en muista, puhuinko tästä vain Instagramissa vai jollain videollakin, kun mä tein sen mac and cheese videon, missä mulla oli sitä tuoretta koskenlaskia cheddar-dippiä. Niin sitten joku vinkkasi, tätä saa Ruotsista semmonen paikka kuin Skafferimaat. Mä voin laittaa vaikka videokuvauskenttää, vaikka ei tämä ole mikään kaupallinen yhteistyö, mutta jos jotain kiinnostaa, niin löytyy ihan cheddar-jauhetta, missä ei ole niin kuin 15 raaka-ainetta niin kuin yleensä noissa, mitä nyt löytyy tuolta Tex-Mex-hyllystä kaikkiin niitä semmosia jauheita, niin tää on ihan ehtaa juustoa, joka menee todennäköisesti vyötärölle suoraan, mutta tälleen kun melotaan, niin tarvii saada vähän energiaa, niin tästä sitä kyllä saa. Mutta keitetään pastat, paistetaan vähän noita tuollaisia cheddar-nakkeja ja sitten vedetään huiviin ja onpa sit tosiaan ihan älyttömän hieno ilta. Plus tossa koko ajan molahtaa jossain kala, niin mä veikkaan, että mä heitän muutama heiton tästä vielä ruoan jälkeen, jos tulisi vähän iltakalaa. Ja on tää kyllä hienoa taas. Tuossa tuli poikaporukka tonne tai miesporukka tonne grillikatokselle ja oli vähän sen näköistä porukkaa, että tuskin jäävät yöksi, mutta idylli vähän rikkoutuu tässä, mutta ei se mitään. Tehdään ruokaa ja syödään, kauhean nälkä alkaa olla ja aurinko on vähän laskenut ja ilta jatkuu silleen. Tosi hieno kyllä tää täysin siis kirkas pilvetön taivas. Huomenta vaan.
En viittinyt eilen sitten hirveästi enää siinä kuvailla, kun oli ne tyypit oli tuolla keittokatoksella, niin kellokin oli aika paljon, niin mä siitä sitten menin vaan nukkumaan. Valmistautumaan lepäämään tätä päivää varten. Nyt on yli 30 kilsaa edessä tänään ja hienossa säässä saadaan kyllä mennä. Kahvia laitetaan ja aamupalaa ja lähdetään menee. Cafetoria Amigo tänään valintana ja eka kertaa kokeilen aamupalaksi näitä Tactical Food Packin rice pudding et berries. Katsotaan miltä maistuu ja sitten tosiaan laitan ruokatermariin jo valmiiksi yhden saapuskan. Laitetaan perunamuusia ja pekonia, joka on itse asiassa aika hyvä, vaikka se on tosi simppeli, niin maistuu hyvältä. Niin laitetaan valmiiksi tää ruokatermariin, niin ei tarvi keitintä laittaa sit tuolla tänään kesken kaiken. Niin näitä Tactical Food Packin retkiruokia teillä on mahdollisuus ostaa -10% alennuksella, niin alekoodilla Kanootti 10. Ja mä laitan sen tilauslinkin, mistä se tilaus pitää tehdä, niin tuonne videon kuvauskenttään. Mikähän siinä on, että just nämä kahvit aamulla on se tosi ihan päivä silleen kohokohta jotenkin. Päivä on vielä edessä ja varsinkin jos on hieno keli ja tolleen sitten kahvi ja kupillinen naama eteen, niin ei vois parempaa olla. Ai. Täytyy kyllä sanoa, kun on tottunut kaasukeittimeen ja sitten osittain bensakeittimeenkin, niin toi spray on silleen kauhean tunnelmallinen ja mä tykkään siitä, että kun se on ekologinen valinta ja sit sitä saa sitä spraytä kuitenkin joka paikasta ja tälle, että se on silleen niinku helppo ja kiva ja tolleen, mutta on se kyllä aika hidaskin. Et jos tälleen nytkin tänään vaan pelkästään nämä ruuat on tällaista vedenkeittelyä, että keitetään pikkukattilalla pari kattilallista vettä, niin kyllä siihen niin kuin jonkun verran menee aikaa. Ennessä muuten näissä tämmöisissä pakastekuivatusruuissa, silleen en mäkään näitä käytä joka ruualla, mutta nämä on hyviä silloin, kun pitää olla päästä jatkaa matkaa, että on niinku kiire. Ei tarvi kuin vesi keittää ja sitten ei tule tiskiä, kun vaan tää lusikka. Hyvä. Reitin mukaan 32,3 kilometriä. Ja nyt saa meloa tänään ihan kunnolla. Siinä on itse asiassa sellainen juttu, että kun lähdetään Lohjansaarta kiertämään, niin siinä vaiheessa oikeasti pitää tietää, että lähteekö kiertää vai haluaako sittenkin mennä lyhyemmän reitin, koska mun käsittääkseni siellä ei juurikaan ole niitä leiripaikkoja, mihin sit voi mennä, jos ei jaksakaan meloon. Niin se on se, mihin mä oon menossa. Niin on mun tietojen mukaan silleen vähän niinku, ei ne ole ainoa vaihtoehto varmaan, mutta kuitenkin. Koputetaan puuta, mutta en ole koskaan törmännyt siihen vielä toistaiseksi semmoiseen veneilijään, joka ei olisi huomaavainen. Ja takulla noikin näkee, että täällä on kanootti tai jonkunnäköinen lihasvoimin toimiva alus, niin toikin lähti aika kaukaa kiertää, kun se näki mut. Niin hienoa toimintaa. Terveisiä vaan sinne.
jotain hanhia menee tuo aura. Mä en tunnista noita lentäviä hanhia niin kaukaa, en osaa sanoa mitä on, mutta kuitenkin. On kyllä hienoa silleen, että tikka koputtaa tuo takaoikealla ja hanhet meni tuolla ja joutseni tuolla ja joka paikassa elämää. Tää kevät on kyllä tosi hieno aika. Et sit kun on kuitenkin nuo läpimuuttajat myöskin, että en tiedä onko tää Lohjajärvi tunnettu läpimuuttajista, mutta kuitenkin tavallaan tässä keväällä on mahdollisuus nähdä sellaisia lintuja, mitä ei sitten enää myöhemmin kesällä näe, kun ne muuttaa tonne ensin pohjoiseen. Niin on kyllä tosi hienoa aikaa. Ihan kohtalaisen kovaa tuulta lännestä ja vastatuulta. Ja odotan kun päästään saaren toiselle puolelle, niin sit mennäänkin loppupäivä myötätuulessa. Nyt on joku semmonen 12 kilsaa aika tarkkaa tultu ja seuraava tauko on, voisi olla ruokatauko, koska se on sitten puolivälin tauko. Hetken aikaa mennään vielä vastatuuleen. Sitten pitäisi olla kyllä mun järjen mukaan loppupäivä sitten. Sanotaan viimeiset 10 kilometriä. Niin myötätuulta, mutta saa nähdä. Hienoa, että kallioita täällä järvellä joka paikassa. Ja nyt tuli pienelle tuumaustauolle tähän saaren taakse. Niin vähän reilu 8 tuntia ihan yhtä mittaa kanootissa. En ole poistunut kanootista ollenkaan, mutta toisaalta tämä Prospector on kyllä siinä mielessä tosi hyvä kanootti verrattuna esimerkiksi siihen mun entiseen Supernovaan. Tässä on kuitenkin aika tasainen tää pohja tässä kanootissa, vaikka tässä on rockeri, niin sit kuitenkin tässä pystyy silleen lepää aika hyvin ja aika usein tulee petkäteltyä, jos pääsee semmoiseen suojasaan paikkaan, niin tähän voi vetää ihan levyksikin tämän kanootin päälle. Mutta 29 kilsaa mittarissa ja muutama kilsa enää. Mä vähän katon tuosta karttaa ensin. Myöskin tuuliennusteita huomiselle, se kiinnostaa tietysti pikkasen, mutta aletaan olemaan tässä huudeella jo ja kartasta kun katsoin, niin löytyi tämmönen tyhjä saari kuin Kaurassaari ja tuossa on tämmönen hieno kallio. Hieno kallio, mä menen katsoa, jos tuon pääsis rantautua ja muutenkin onko tuo hyvän näköinen paikka. Mun piti alun perin mennä tonne ihan toiseen saareen, mutta se on tuossa aika vieressä, että kun tuo kallio näyttää niin hienolta, niin mä käyn katsoa sen. Kattokaa vaikka. Aivan käsittämätön paikka. Oho, aika hieno. Aika hieno leiripaikka viimeiseksi yöksi. Tuuli yltyi tässä iltapäivällä aika paljon ja
ei nyt pitäisi olla silleen huomenna mitään ongelmaa siis, että huomenna tulee pikkasen vähemmän jopa tänään, mutta kun ei tossa niinku säätiedotteessakaan, nytkään tällä hetkelläkään pitäisi tulla kuin 4 metriä sekunnissa, 5 metriä sekunnissa, ja toi tuntuu paljon suuremmalta, mutta niin ne vaan voi heittää välillä noin, että aina kun tulee isoille järville, niin se pitää ottaa huomioon. Asia myöskin, mikä pitää ottaa huomioon, niin mä laitan kyllä tänään ton tarpin tohon kokonaan sit, kun mä menen nukkuu, koska tossa ylhäällä aikamoisia videomakereita, toi maa on ihan täynnä noita männynkäkkäräoksia, ja yhtä ihmettelisit, jos sieltä tulisi niitä lisää sieltä alas, niin mut ei siellä mitään sellaisia niinku, nää on täysin terveitä nää männyt, et ei sieltä niinku silleen mitään isoja oksia tuu, mut jotain risua sieltä voi kyllä tulla Nyt on niin kova nälkä, ajattelin onhan se kello jo 7:30, niin mä rupean tekemään ruokaa tästä seuraavaksi. Tulin tänne metsän puolelle kokkaamaan, koska mulla on semmonen tilanne, että Rangian polttoaine on aika vähissä ja mun pitää huolehtia, että mulla jää vähän aamuksikin, niin täytyy pilkkoa kaikki valmiiksi ja sitten täsmänä äkkiä sitten paistaa pannulla. Mulla on paprikaa, kesäkurpit saa valmis riisiä, sitten on Catalonia Carlos makkaraa ja sitten ois mulla halloum juustoakin, mutta mä luulen, että mä en sitä tähän laita Ei tulisi kuitenkaan syötyä kaikkea, niin sitten parempi säästää kotiin tämmönen avaamaton paketti kuin 2 avattua pakettia. Aika makea efekti tosta aurinkosta tulee, kun mä heilutan kameraa. Tässä on nimittäin sellainen horisontti suoranapito-ominaisuus tässä kamerassa, ja sitten kun mä heilutan tätä, niin joo, nyt loppuleikki. Nyt syödään. Kylläpä kiva ilta tässä istuskella auringonlaskussa. Muuttolinnut lentelee tästä ohi ja kiikareille kyllä niinku löytyy käyttöä tällä reissulla, mutta puhutaan semmosesta, kun mä siitä mainitsin jollain videolla, että yksi kanadalainen tyyppi on tulossa mun kanssa melomaan Suomeen syyskuussa ja kerrotaan kuka se on tai hän on. Sen verran tää tuotettava pettymys, että kyseessä ei ole Zimbardi. Sitä jotkut veikkas, että onko mä niinku pyytänyt Zimbardi Suomeen, mutta kyseessä ei ole Zimbardi ja sellainen melontaseikkailija kuin Martin Trahan. Ja kyseessä on siinä mielessä eri kaliberin tyyppi, että se ei tee itsestään videoita, vaan hänestä tehdään. Hänestä on tehty mainoksia, että se on ollut ties missä mukana, mutta ennen kaikkea erikoistunut pitkiin melonta seikkailuihin, niin mun pitää ihan luntata täältä kännykästä Instagramista Martin Trahan Canoeista, laittakaa seurantaa, mutta 2015 hän meloi muun muassa Kanadan läpi 175 päivää, sitten 2016 Jukonjoen 70 päivää, sitten 2018 Jenkkien läpi 191 päivää ja nyt 6.5. hän on menossa melomaan Ranskan läpi ja sitten ei ole mitään suorinta reittiä, vaan sekin on aikamoinen kiamura, niin kuin tuo Instagramissa on kuva, niin voi päätellä, että muutama kilometri tulee ja sitten tosiaan tässä joku aika sitten, tai muutama kuukausi sitten itse asiassa, mä kysyin häneltä jotain, mä en nyt enää edes muista mitä, mutta sitten oltiin juttuun siinä ja Martin kysyi multa Suomen halkimelonnasta, että tiedätkö mä ketään, joka on tehnyt sen ja sitten siitä se juttu lähti, mutta lyhyestä virsi kaunis, niin hän sitten kysyi, että lähdekö mä sen kanssa meloon. Ja sitten, että jos hän tulisi Suomeen, niin mä olin vähän silleen, että oot sä nyt ihan tosissaan, että hän on pitämässä puolen vuoden lomaa töistä, että ei ole kuitenkaan silleen elätä itseensä melomisella, mutta melo ensin tosiaan muutaman viikon siellä Ranskassa ja sitten on kaikkea muutakin siinä, 2 viikkoa Suomessa ja me lähdetään Saimaan vesistöön, mulla on vielä lopullinen reitti vielä silleen suunnittelematta, mutta todennäköisesti Koloveden ja Linnasaaren kansallispuisto ja sieltä. Ja sitten siinä samalla sitten puhutaan yhdestä hankkeesta, joka saattaa sitten toteutua jossain vaiheessa myöhemmin, mutta mä oon tosi innostunut siitä ja sitten tietenkin kaveri kun tulee sieltä Ranskasta, niin on varmaan aika
silleen shapeissa, että meikäläisen pitää vähän treenailla tässä. Mennään itse asiassa kaksikko-kanootilla. Lupasin mun kanootin, mutta ihan uskomaton ukkeli ja siis silleen en ole koskaan vielä tavannut, mutta vaikuttaa silleen tosi lämpimältä kaverilta ja tosi niinku hienoja ajatuksia ja juttuja. Mä oon ihan varma, että me tullaan kyllä juttuun Martinin kanssa. Niin en siitä videosta vielä tiedä, että onko suomenkielinen, englanninkielinen vai todennäköisesti vähän niinku sitä sun tätä, mutta niin, oon tosi innoissani, odotan sitä hommaa. Mutta sitten ihan ensimmäisen kesäkuussa mä lähden viikoksi meloon. Mulla on päällimmäisenä ajatuksissa lähteä Inarijärvelle viikoksi. Mutta sitten mulla on niinku aina ennenkin, niin mä pidän aina 2 suunnitelmaa oikeastaan päällekkäin. Niin sille sitten on toinen vaihtoehto, mutta et esimerkiksi jos niinku säät on sellaiset, että näyttää siltä, että ihan koko viikko on todella kurjaa keliä, niin en mä semmoiseen sitten lähde. Mä yleensä aina nämä isot reissut suunnittelen silleen, että mulla on aina 2 vaihtoehtoa, koska mun ei tarvitse tehdä mitään buukkauksia tolleen, kun mä menen tuolla itekseni. Niin Mut Inarijärvi todennäköisesti. Sitten heinäkuussa lähdetään Veetin kanssa viikoksi Lappiin, sen voin sanoa, todennäköisesti Posio, Kuusamo sinne alueelle. Niin se on se, niin se kolmas tämmönen vähän isompi reissu. Niin ja sitten liuta näitä kaikkia pienempiä, mitä nyt tässä on ollut tänäänkin. Tääkin reissu. Niin mä odotan kyllä tätä kesää todella paljon. Ainahan mä odotan, mutta nyt on jotenkin erityinen kutina tässä hommassa. Ja joo, sellaisia uutisia, mutta mä oon joskus siitä puhunut, että silleen vitsinä sanonut, että Zimbardi pitäisi saada Suomeen ja Ivalojoelle vetää sellaista masterclass melonta hommaa, mutta se ei nyt ollut tällä kertaa se, enkä mä oo sen asian suhteen tehnyt yhtään mitään ja voi olla aika vaikea, pitäisi saada sponsorit ja kaikki, mutta joo, näin. Kello on 9:30 ja aurinko on tossa laskenut selkäni taakse jo jokin aika sitten ja nyt on meikäläisellä nukkumaan meno aika vilponen ilta itse asiassa ja tekee mieli mennä tonne makuupussiin ja riippumattoon köllimään ja hyvät ja pitkät yöunet tässä ja sit aamulla todennäköisesti aikainen herätys ja sitten lähdetään vielä melomaan viimeistä päivää tonne autolle ja sillä lailla. Niin ei muuta kuin hyvät yöt vaan. Tää on silleen ihan kiva kyllä järvi, mutta et tuu ihmeestä tänne meloon, jos et oo käynyt, mutta minkäännäköistä erämaisuutta täältä on silleen turha hakea. Mä en tiedä, onko mä nähnyt ikinä missään niin paljon mökkejä kuin täällä. Tää on ihan täyteen pyssytetty mökkejä. Mut sit on tietenkin se Uuvin saari, missä ei saari, vaan se Korpudden, missä oltiin viime yönä ja sitten Ollisaari on kuulemma viime talvena Uuvi olisi ostanut sen, eli ehkä sinne tulee retkeilyrakenteita, mutta musta tuntuu, että täällä on aika vähän tavallaan näitä retkeilyrakenteita ja silleen
tallittuja telttapaikkoja. Täällä on aika paljon myös luonnonsuojelualueita, joka sitten estää sen yöpymisen. Et sit loppujen lopuksi tosi vähän tällaisia niinku tyhjiä saaria, missä on, mitkä ei olisi luonnonsuojelualueita. Että just tässä ympärillä on, mutta karttoja kun kattelin, niin se on tosi vaikea suunnitella semmonen niinku reitti. Et osittain senkin takia eilen tuli se aika pitkä matka. Ja sit jos olisi käynyt niin, että ei olisikaan jaksanut meloa, niin mä en tiedä mihin mä olisin tuolla mennyt yöksi sitten. Kyllä mä taas itteeni kiitän ja Olalle itseäni taputan, että tuli lähettyä. Nyt ei ollut mitään sinänsä. Lähdin iloisin mielin, mutta tuli siitä vaan mieleen, että silloin tällöin tässä maailmantilanteessa niin ihminen haluaa, kun on paljon ajateltavaa ja paljon stressattavaa, niin sitä niin helposti käpertyy omiin oloihinsa kotiin ja jää sinne jumittamaan. Ja esimerkiksi just retkelle lähteminen sit saattaa olla joskus vaikeaa niin siitä syystä, että se pitää sitä jotenkin sitä kotia tosi tärkeänä, koska se ei ole ehkä näinä maailman aikoina Euroopassakaan sille ei ollut täysin itsestäänselvä asia. Niin ainakin niin mulle on käynyt näin. Mutta mä oon huomannut, että siihen auttaa kyllä se, että pakkaa ne kamppeensa ja edellisenä iltana päättää ja pakottaa itteensä lähtemään. Että seuraavana aamuna vaan lähtee ja pakottaa siihen itsensä. Ja sitten sen huomaa joka ikinen kerta aina täällä luonnossa kuitenkin, että on silleen wow, onneksi tuli lähettyä eikä jäätyä sinne kotiin. Että jos mä jonkun vinkin sulle annan, niin jos tällaista tavallaan samanlaista olet joskus potenut, että ei millään oikein jaksaisi lähteä. Et musta tähän niin kuin vähän aiheuttaa sellaista tämmönen niin kuin ylimääräinen stressi ja tämmönen, niin sellaista vähän laiskuuttakin, että tulee helposti jäätyä sinne kotiin, koska miksipä ei, koska kotihan on ihmisen niin kuin paras paikka olla, mutta kyllä mä silti suosittelen, että lähtee. Ja sitten tää saa kuitenkin sen virkistys niin kuin mittarin silleen 100 ja sitten on yksin retkeilyn jälkeenkin, mä oon tästä ennenkin puhunut, niin sä oot ehkä pikkasen mukavampi sen jälkeen, kun sä palaat täältä ihmisten ilmoille ja että oot ollut omissa ajatuksissa ja kuunnellut ainoastaan linnunlaulua ja näin poispäin, mutta joo, kamat on pakattu itse asiassa ja seuraavaksi lähdetään melomaan. Oli kyllä aivan upea leiripaikka. Mä olin muuten osallisena siinä Olli Järvenkylän siinä suuri retkeilyvinkkikirja, vai mikä sen kirjan nimi nyt olikaan, niin siellä on meikäläisen vinkit melontaan. Joku on ehkä saattanut ne nähdä ja sitten ehkä hymähdelläkin vähän, koska edellisellä aukeamalla oli Eppu Plunkvisti, joka avokan otti, voi sanoa guru, niin siellä oli ihan oikeat vinkkejä. Sitten se meikäläisen oli ihan sellainen vitsi. Ihan suorastaan niinku, no ei nyt roskaa, mutta kuitenkin silleen, ne oli irrotettu yhdestä mun blogipostauksesta, jossa mä kerroin 50 asiaa, mitä mä oon oppinut tai omaksunut vuoden aikana melonnasta. Niin se oli tehty pilkesilmäkulmassa ja silleen se oli läppä. Sitten mä vähän silleen jotenkin rupesin miettimään jälkeenpäin, että ei hitto, että ottaako joku niinku tosissaan ne mun vinkit, varsinkin kun edellisellä aukeamalla oli tosi hyviä vinkkejä, mutta tsekatkaa se retkeilyn suuri vinkkikirja, se on paksu kirja täynnä vinkkejä.
kaikista niin kuin retkeilyasioista, että se on siinä mielessä mielenkiintoinen, että se on niin kuin kaiken niin kuin vinkkikirja. Siellä on retkiruokaa, siellä on melontaa, siellä on kaiken näköistä. Mitähän tuo huudetaan? No mutta kuitenkin. Sitten tsekkaa se mun blogipostaus. Vettis.net löytyy meikäläisen blogi, niin sieltä selaat. Niin olisiko joku viitisen postausta niin kuin takaperin, niin se löytyy. Melonat on nyt melottu tältä reissulta ja semmonen vajaa 50 tuli mittari, eli ihan kiva, varsinkin se eilinen rypistys, niin oli ihan hyvä kokeilu, miten tommonen pidempi melontamatka sujuu ja kesän pidempi reissu silmällä pitäen. Kiitos tästä, oli tosi kiva reissu ja toivottavasti nautitte yhtä paljon kuin minäkin ja nähdään sitten taas seuraavassa videossa. Moikka!